Mitä tässä nyt tehdään ja mitä nämä työkalut on? No, me täällä maatutkataan, etsitään näitä vanhoja hautoja, katakombeja ja menetelmä on maatutka. Miten se toimii? No, maatutka perustuu siihen, että lähetetään sähkömagneettinen pulssi maaperään ja sieltä tulee sitten heijastuksia. Eli siellä on tämmöisiä, voidaan kutsua niitä vaikka sähköisiksi rajapinnoiksi ja niiden perusteella me tehdään sitä tulkinta näiden heijastusten perusteella. Ja mitä sieltä on paljastunut tähän mennessä? No, tähän mennessä, tähän nyt on toinen kerta, kun me ollaan mittaamassa. Eli viime tiistaina mitattiin toisella antennilla. Siellä on lähinnä paljastunut näiden vanhojen hautojen kattoja. Ja nyt ajatus on se, että jos saataisiin vähän syvemmältä tietoa. Onko paljastunut vielä mitään yllättävää? Mä luulen, että se on ehkä liian aikaista just nyt sanoa, ennen kuin mä pääsen toimistolle ja vähän käsittelen tuota dataa, mutta ihan lupaavia tuloksia, mitä tässä on nyt alustavasti. Mutta mehän juuri aloitettiin, että katsotaan nyt, kun päivä on saatu loppuun. Ja miten nämä työkalut toimii, että sinulla on tämä tietokone tässä? Joo, mulla on tässä ihan tämmöinen tavallinen vähän robustimpi läppäri, jolla mä ohjaan koko toimintoa. Mä näen, miten mittaus kehittyy tältä ruudulta. Sitten ne antennit, joilla me mitataan, niin ne on tuolla pulkan sisällä, eli siellä on vastaanotin ja lähetin antenni. Tuossa on tuommoinen rengas perässä, se mittaa matkan ja toimii myös triggerinä. Eli tämä tutkahan lähettää siis pulsseja. Ja mä oon nyt laittanut silleen, että sekunnin välein lähtee pulssi sinne ja me vastaanotetaan se. Ja sen jälkeen meillä piirtyy tänne tämmöinen kuva tähän tutkagrammille. Eli siellä tulee heijastuksia. Ja nyt tässä vaiheessa tätä kuvaa ei käsitelty, niin tämä näyttää aika semmoiselta söhröseltä. Mutta siinä vaiheessa, kun mä lähden hakemaan oikealla filtereillä ja oikealla sovituksella sitä, niin me saadaan sieltä sitten kyllä niitä heijastuksia. Ja onko vielä tietoa, että minkä kokoisia nämä kammiot näyttäisi olevan siellä? No siis sanotaan nyt alustavan tiedon mukaan, niin ne on maksimissaan 5 metriä. Mutta ne on niin isoja, että siellä ei todennäköisesti mitkään luonnolliset niin kuin samankaltaisia vasteita synnyttävät niin kuin lähteet voi aiheuttaa sitä. Eli tyypillinen, mikä voisi aiheuttaa niin kuin virhettä mittauksiin, on vaikka kaatunut hautakivi, joka on siellä maaperässä sisällä. Me ei nähdä sitä, mutta se aiheuttaa samanlaisen vasteen kuin tuommoinen haudan katto, joka on siis myös kiveä monista tapauksista. Ja kuinka monta hautaa tässä nyt näyttäisi löytyneen tähän mennessä? No mä sanoisin silleen, että taas alustava tieto, mutta 5-10 semmoista suurempaa ja 20-30 pienempää, niissä pienemmissä on paljon suurempi epävarmuus kuin näissä suurissa.